Niin, terve! Mä oon tosiaan Joni ja tää video kautta mahdollisesti videosarja tulee käsittelemään tämmöstä 72 kuplavolkkaria. Meille semmonen perintökalleus. Meidän isän pappa on sen aikoinaan uutena ostanut. Se on ollut sillä käytössä 10 vuotta. Sitten 80-luvun alkupuoliskolla hommannut itselleen uuden volkkaripoolon ja tää kupla on jäänyt sitten kakkosauton virkaan vielä muutamaksi vuodeksi. Tällä on isä opetettu aikoinaan ajamaan autoa silloin kun se on ollut pieni junnari ja tää on ollut myös isällä ensiautona hetken aikaa kun se on kortin saanut. Tää on sen jälkeen sitten jäänyt pois käytöstä ja se on jäänyt sitten makaamaan pellon laitaan. Se on jossakin kohtaa hävitetty ja isällä oli haaveena kauan aikaa, että kun se löytyisi vielä se kupla ja hän saatais rakennettua siitä hänelle sellainen kesäauto. Ja jotakin kautta tuli sitten selvyys, että tämä auto mahdollisesti olisi myynnissä. Ja sehän suurin piirtein näkemättä sitten ostettiinkin ja kiikutettiin meille kotia. Ja se purettiin. Sitä nostettiin kori päältä pois. Toki se laitettiin ihan käyntikuntoon silloin. Testattiin se toimi aivan. Ja se oli siinä kunnossa, kun se on, minkälaisena se on lähtenytkin. Niin se oli edelleen. Ja no nyt se on sitten siinä vierähti tommonen ehkä 4-5 vuotta. On ollut noita omia projekteja, mutta mäkin sain tuon oman projektiin Anglian semmosen jamaa, että se on nyt sen sai leimattuna työntää talviteloille. Sen kanssa käytiin West Coast Motor Showssa ja se on ihan sellainen käyttökunnossa, niin päätettiin, että nyt otetaan tuo kuplavolkkari sitten työ alle ja sieltä kiikutettiin mun omaan talliin sitten isän luota tää pohjalevy ja kunnostus alkaa siitä. Elikkä tää ensimmäinen video keskittyy siihen pohjalevyn kunnostamiseen ja lattiapaneeleiden vaihtoon siinä tulee ja muuta, mutta lähdetään katsoa, että mitä sille on tehty.
täältä on nyt sitten hakattu irti nuo lattiapellin reunat ja pistehitsin jämät on hiottu kaikki tasaiseksi, että on helppo laittaa seuraava lattiapelti sitten paikallensa. Ei muuta kuin seuraava homma sitten olisi tehdä sama juttu toiselle puolelle. se olisi nyt sitten ensimmäisen viikon työstämisen saldo tässä, eli sieltä on vanhat lattiapaneelit heitetty kuikkaan ja runko on puhdistettu, uudet paneelit on saatu paikalleen. Se kaipaisi siihen sitten päälle vähän epoksia ja saumoihin koriliimat ja sitten pintamaalia ja sitten siellä alkaisikin olla tää pohjalevy
pohjalevy siinä mallissa, että päästään sitä kasaamaan ja tehdään tää pohjalevy ensin rullaavaksi, laitetaan siihen jarrut sun muut kaikki kuntoon ja saadaan sitten sen jälkeen se kori kiikuttaa kans tänne omaan talliin ja päästään sitten sitä siitä sitten työstämään, mutta näistä sitten tulevaisuudessa lisää. Jos tykkäsit videosta, niin pistä peukkua ja kommentoi ihmeessä mitä mieltä olit, ja jos kiinnostaa seurata projektin etenemistä niin paljon, että haluat saada ilmoituksia siitä, niin pistä kanava tilaukseen, niin YouTubehan ilmoittaa sitten. Eiköhän tää ollut tältä erää tässä ja katsotaan sitten jatkossa lisää.